One New Testament character has become notably more popular in recent years. Yksi Uuden testamentin hahmoista on kasvattanut suosiotaan viime vuosina samaa vauhtia Jeesuksen virallisen tarinan epäilyn kanssa. Monien mielessä Jeesuksesta on tullut koko ajan inhimillisempi ja vaikuttaa järkevältä, että tällä hyvällä miehellä Galileasta olisi ollut tyttöystävä. Ja kuka on se onnen tyttö, joka saa olla petikaveri kaikkien aikojen hienoimmalle miehelle? Maria Magdalena tietenkin, Jeesuksen bändäri, joka seurasi häntä palvellen hänen tarpeitaan. Katsotaan tarkemmin tätä arvoituksellista henkilöä. Yllättävää kyllä, niin tunnetuksi hahmoksi Maria Magdalena mainitaan vain muutaman kerran Uudessa testamentissa. Kun jätämme huomioimatta rinnakkaiset viittaukset, on vain yhteensä muutama jae, jotka tarjoavat jonkinlaista informaatiota Maria Magdalenasta. Tämä arvoituksellinen henkilö ei saa minkäänlaista mainintaa apostolien teoissa, eikä ainoassakaan kirjeessä, ja jopa apostoliset isät jättävät mainitsematta hänet. Ehkä kaikkein huomattavinta on, että lukuun ottamatta yhtä ainoa jaetta Luukkaalta, missä kirjoittaja mainitsee Maria Magdalenan ollen yksi naisista Jeesuksen ja 12 joukossa, ja joista 7 pahaa henkeä ajettiin ulos. Tätä lukuun ottamatta kaikki viittaukset Maria Magdalenaan on tapahtumia Jeesuksen ristiinnaulitsemisen jälkeen. Mietitään tarinaa kronologisesti. Varhaisin maininta Mariasta on Markuksen evankeliumissa, ja se on aivan lähellä loppua, missä Marian kerrotaan katsoneen ristiinnaulitsemista etäältä. Hän ilmestyy uudelleen muutama jae myöhemmin, kun hän katsoo Jeesuksen asettamista hautaan. 3. ja viimeinen maininta Markukselta on, kun Maria ja 2 muuta naista palavat haudalle ja he törmäävät enkeliin. He säikähtävät, eivätkä kerro kenellekään tapahtumasta. Joten Markus kertoo hyvin vähän Mariasta. Paitsi että hän todisti kristinuskon tärkeimmät tapahtumat, ristiinnaulitsemisen, hautaamisen, enkelin, joka kertoi ylösnousemuksesta. Mieleenpainuvaa nimeä lukuun ottamatta, siinä on kaikki. Matteuksen 3 viittausta Mariaan valaisevat vähän lisää ja minimoivat hänen rooliaan, tekemällä hänestä vain yhden Galileasta tulleista naisista. Yhden naisista, jotka seurasivat ohjeita kertoa opetuslapsille, ja yhden naisista, jotka saavat tervehdyksen ylösnousselta Jeesukselta heidän lähtiessään haudalta. Marian roolin pienentäminen jatkuu Luukkaan evankeliumissa. Häntä ei mainita ristiinnaulitsemisen eikä hautaamisen todistajan. Ja kun hänen mainitaan kertoneen opetuslapsille enkelistä ja kadonneesta ruumiista, heidän epäillään puhuvan omiaan. Ja Pietarin on juostava haudalle varmistaakseen heidän tarinansa. Merkittävästi Maria ei yksin eikä muiden seurassa saa tervehdystä ylösnousselta Jeesukselta. Sen sijaan Luukas kertoo tarinan 2 miehestä, Emmauksen tiellä. Johanneksen evankeliumi, kuten aina, yrittää siivota tätä sotkua. Maria ei pelkästään saa kunniaa katsoa ristiinnaulitsemista, vaan hänet sijoitetaan etäältä aivan ristin juurelle. Hänen mainitaan ollen katsomassa hautaamista, mutta hän löytää haudan avattuna ja juoksee kertomaan Pietarille. Maria kohtaa 2 enkeliä, jotka ovat kopioitu Luukkaan evankeliumista, ja hän saa ensimmäiset vuorosanansa. Hän selittää enkeleille, kuinka hän ei löydä ruumista. Hän sitten saa yksityisen kohtaamisen Jeesuksen kanssa, jota hän luulee puutarhuriksi, kunnes häntä kutsutaan nimeltä. Häntä pyydetään jopa olemaan koskematta häneen. Tämän jälkeen Maria Magdalena katoaa tarinasta. Mitä tästä kaikesta pitäisi ajatella? Yksinkertainen totuus on, että Maria Magdalena, tai huonommin Magdalan Maria, on tarkoituksellinen harhaanjohtaminen seurakunnan toimesta. Alkuperäinen kreikankielinen teksti käyttää ilmaisua Maria Magdalene. Se on naisellinen vastine Jeesus Nasarenelle. Samalla tavalla kuin Nasarene on väännetty tarkoittamaan Nasaretin asukasta. Ja siten saadaan tarinalle historiallista pohjaa. Niin myös Magdalena on vääristetty viittaamaan Magdalan asukkaaseen. Mutta Nasaretia eikä Magdalaa ollut tuolloin olemassa. Kylä Genesaretin järven rannalla, joka myöhemmin tunnettiin Magdalana, oli ensimmäisellä vuosisadalla nimeltään Taritsea. Tämä oli juutalaisten seelottien tukikohta, ja se tuhottiin ensimmäisessä juutalaissodassa. Myöhemmin se rakennettiin uudelleen nimellä Magdala Nanyja, kalojen torni. Joten nimi Magdalena ei tule tästä kaupungista, vaan se on jälkeenpäin keksitty juttu. Magdalena itse asiassa
on lempinimi tai titteli, tarkoittaen tornin kaltaista, kuten suuri tai pitkä, aivan kuten Simon kiivailija tai Jaakob oikeudenmukainen. Kiinnostavampaa on nimen arvo gematrian sääntöjen mukaan, missä jokaisella kirjaimella on lukuarvo. Magdalena vastaa numeroa 153. Saatat ajatella, että mielenkiintoinen numero, mutta se ilmestyy hämmentävänä arvoituksena Johanneksen evankeliumin luvussa 21, missä ylösnousemuksen jälkeisessä ilmestyksessä tarkalleen 153 kalaa saadaan saaliiksi. Nimen lailla numerolla on merkitys kosmisen harmonian käsitteen, aivan kuten kaikissa tällaisissa. Huomaamme sen esiintyvän juutalaisissa profetaalisissa kirjoituksissa. Tässä tapauksessa Miikan kirjan luvussa 4. Itse asiassa juuri ennen kuuluisaa ennustusta liittyen Betlehemiin. Täältä löydämme kummalliset sanat, osoitettuna karjatornille, mutta hepreaksi se on Magdal Eder, ja tässä kyseinen henkilö suree menetettyä kuningasta tai sulhastaan. Miksi sinä äänen vaikeroit, kysyy Herra, aivan kuten Jeesus kysyy Maria Magdalenalta Johanneksen evankeliumin luvussa 20. Maria Magdalenassa meillä on Jumalatar, pyhä nainen, vastine Jeesukselle. Evankeliumessa hänen rooli katkaistaan lyhyen. Kosmisesta draamasta on tehty yksinkertaisempi, ja se esitetään historiallisena tapahtumana.